No niin, what's that something, jos on täällä taas pelaamassa Worms 3DD. Tosiaan jäätin tähän näin, että mennään tähän jetpack-tehtävään, joten eiköhän mennä suoraan asiaan, eli jetpack-tehtävään. Hei, jetpack-tehtävä, lelelele. Here on Madon nimi, Help. My name is Help. Who are you? Oh. Tämmönen lyhyt storyline aina näissä tehtävissä. Not sponsored by water. Joo, eli pitää hankkia noin laatikot tuosta noiden tynnyritten päältä ennen kuin ne räjähtää noin tynnyrit. Toi savu-efekti, mikä näissä jetpackeissa yleensä on, saattaa droppaa tätä video FPS varmaan aika paljonkin. Ainakaan mun peli ei toimi ihan täydellä teholla nyt. Mut se oli ihan muutama sekunnin tehtävä se näköjään. Eiköhän mennä suoraan vaan. Seuraavaan. Anteeksi, olen apina. Tää oli taaskin tämmönen, että hakkaa vihut. Vedän niitä niin kovin turpiin kuin jaksat. Tuossa kun tuo savuefekti oli taas tuossa piipun päällä, niin heti laski FPS. Näköjään mun grafiikan ohjaaja ei oikein toimi. Piste. No mun kone on melko vanha, eikä tää kovin tehokone ei se oo. Mä kuvaan näitä videoita tälläkin hetkellä kuvan tätä 60 freimiä sekunnissa. Ei. 420p kuvaa näitä videoita. Ja osittain sen takia sitten harvemmin mun videoita näkyy HD:nä, koska eihän sitä kannata venyttää sitä huonolaatuista kuvaa sitten yhtään HD:ssä, kun ei se kuitenkaan näitä huvelta, vaikka se venyttää sinne HD-laatuun. Ja muutenkin sitten YouTubessa se on vaan raskaampi lataa se HD, niin on paljon mukavampaa, että saa sitten... No, niille, joilla on huonompi netti, niin niillä on aina sitten se kevyt vaihtoehto siinä, niin... Ykkösenä. 480p. Fire Punchilla tuo pois. Saiko mä tuon? Sain. Boom. Pitäis mun kerää noin laatikot vaan tuolta. Oh shit. Sinne meni, huhhuh. Enköhän mä menettänyt siitä sitten kultapukia, eli vaikka se menikin semmato sinne. Toivottavasti en menettynyt sitä. Minun kultani. Heijä! Nä, kuolit. Resistance is futile. Boom. Ei! Voi hitto! 40 sekuntia tässä jetpackissa, aika hyvä. Pada pain! Ja sitten vielä ylös. Ja sinä, lennät pois! Plyts. Ja se oli kai siinä sitten. Saa nähdä, tuleeks kultapokaali. Ei oo koskaan ihan varma. Joo, ei noin näy. Ei kultaa! Jep. Sitten tässä oli tää seuraava vihujen hakkaamistehtävä. Edelleenkään not sponsored by vesi. Rum dealer. Ai mun piti saada vaan toi. Sinun on pakko saada tämä laatikko.
Tuossa on jetpack. Ok. Me ollaan toisella puolella saarta nyt. Eiköhän juosta. Vaikkakin nää kyllä madot hyppii täällä ensin. Voitais kuljettaa tää maton lähemmäksi tota jetpackia. Just in case me ei saada noilla muilla madolla tota napattua. Oho, what? Tyhmä! Tyhmä hiekka. Mehän tyyli saada varmaan tälläkin madolla tää jetpacki tuolta noin, jos ollaan tarpeeksi nopeita tossa alussa, mutta mä nyt en oo. Boom. Boom. Hehehe. Et tiedä, miten tätä peliä pelataan. No niin, nyt lähtee. Oho. No. Yes, I did it. Jetpacki käteen. Ei ehkä käteen, kun vaan siis selkään. Padam! Ja se oli siinä. Se oli kans nopea sitten. Kuldabogaali. No, meillä on vasta mennyt 7 minuuttia videota. Me tehdään tässä tota 2 lisää tehtävää vielä tässä näin. Tää alkaa olla jo vähän hankalampi. Tässä mulla on vaan yksi mato. Ja mun pitää ampua tai heittää granaattia noihin kaikkiin, että ne delaa pois. Sit täällä on joku tommonen suojeltava mato tuolla ylhäällä. Toi on varmaan ainoa tommonen tehtävä, missä näkyy madolla hattu. Aika mielenkiintoista, että tähän peliin on implementoitu tämmönen, että hatut on mahdollista. Mut sit kuitenkin niitä ei niinku käytetä esimerkiksi siihen, että pelaajat vois asettaa omalle tiimilleen niitä hattuja. No, se oli niitten päätös sitten, että ne tekee tälleen. Varmasti ne meihin, missä mun mielestä pystyy sitten ihan niinku omia hattuja tekemään. Tai ainakin valitsemaan valikosta erilaisista hatuista, mutta olisi siisti, jos pystyisi omiinkin hattuja tekemään. Oh, come on, lennä alas. Yes! Yes! Ainoat vihuja oli vain 3. No, tämähän on ihan simppeli, easy peasy, lemon squeezy. Noin. Nyt tuolta. No se ei kyllä kuollut. Valitan erittäin paljon. Erittäin. Että et kuollut. Sekä ei sitten osunut. Mut me jääpäs osun. Uudestaan tuohon äskeiseen. Jep. Tuo riitti sille. Sit vielä tuo yksi tuolta. Tää on tämmöisellä pienellä tornin päällä. Pienen tornin päällä, niin se pitäisi mennä aika iisisti alas. No hitto! Yleensä me suoritan tätä tehtävää silleen, että tuo ei, noin vihut ei osu ollenkaan tuohon matoon, mikä tuossa huipulla on, mutta ei näemme tällä kertaa. Noin. Sinne meni. Se oli kans yksi kultapokaali sit siinä. Oho, meinas hypätä alas. Se olisi ollut tapa lopettaa tääkin tehtävä siihen. Että mun mato kuolee esimerkiksi onkin pronssipokaalin. Tää taisi olla vaan tämmönen. No, se nähdään sit. Tämmönen nopee tota juoksu.
Saa nähdä kuinka nopeasti mä tämän suoritan tällä kertaa. Mä yleensä vedän yhdellä manolla varmaan tämä. Mitä sä siinä oikein mulle heitotat päätä? Älä mene sinne! Siellä on kulkuri! Eiku mitä? Huhu, meinasin jo, että tuo mun matto osuu tuohon ihmeen murahaisen käteen, niin olis tippunut veteen sit sen takia. Come on! I can do it, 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 I can do it. 5 sekuntia. EI! Se oli ihan tossa se laatikko! Fuck! Oh. No. Vedetään se sitten näin. Come on, do it, do it, do it. Oi, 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 mene yli, mene yli. Ei saa mennä yli. Yes! Ja nytte. Tyik! Ja piu. Ja se oli siinä sekin tehtävä. No sehän lensi kauan. Ai niinku se ton low gravity, kun ottaa low gravityn, niin sitten se vaikuttaa noihin vihuihinkin. Joo, okei. Okay. Vedetään sitäkin tehtävä vielä. Tää oli kans tämmönen, että pitää hakata noin... no, tässä tehtävässä alienit tuolta... noista... avaruusaluksista. Sitten täällä jotain tämmösiä... Wall-E ja... mikä se on se robo sieltä... Star Warsista ja... Mä en oikee... Vittu, mä en seurannut tota tekstejä, niin... En oikee tiedä, mikä tää story tässä on. Okei. Okay. Eli mulla on pelkästään... Ai jaa, no vähän voi melkein tökkiä noi alas ite. En tästä tarvii mitään. Oho, anteeksi. Mitään sen kummempia aseita. Tuosta vaan ja... Piu sinne meni. Sitten mennään vähän piiloon. Jaha, no toi onkin hyvä piilo se. Mitä tää tekee? En mä oo siellä. What? Miks sä sinne ammut? Okei, okay. No se on varmaan aika harmiton tuomato. Kun ei se tiedä minne edes ampuu. Kaks pasukaa. Tääkin menee tökkäsylle. Piu! Olis tuo haulikko, niin sais yhdessä vuorossa 2 matoa alas. Tääkin menee ohi. Plyts. Eipä oo haulikkoa mulla. No, ei kuvaa eteenpäin. Otetaan tuo vaikka seuraavaksi. Vaikka varmaan järkevämpää ottaa se, mikä on tuo ylempää, ettei, koska se nyt pystyy varmaan ampuu muhun aika helposti, mutta... No jaa, tehty mikä tehty. Sinne meni. Aika jännä, että nää on veden päällä tämmönen ihme planeetta ja muuta. Se on niinku joku kuu, joka kiertää niinku 5 metrin päässä tätä planeetta. Jaa, mitenköhän se nyt tohon sun kaveriksi pääse? Voinko mä tulla tähän? Joo. Mun vuoro olla tässä. Mee pois. Hei hei. Hei hei hei. Joo, ei noin toimi. Joo, no niin, sekin on, tuli kolta pokeali. Eli meillä on niinku... Lasketaan nopeasti tästä.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tehtävää tehty ja kaikissa kultaa. Olisiko näitä ollut 50 näitä tehtäviä sitten yhteensä? En nyt muista. No, kuitenkin. Seuraavaksi on tämmönen ihme... Taas tämmönen matojen hakkaamistehtävä taisi olla. Jos muistan oikein. Luultavasti en muista, kuten yleensä. Anyways, mä täällä lopettaa tämän osaan tähän kohtaan, joten kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa. Not sponsored by vesi. Kyllä, mun piti hetken miettiä mitä tää on. Se on moro.